projektina ASI-vilkuttelija. Tässä näkyy kuvassa Profibus-skanneri. Voidaan tosta skannata väylä. Se hakee väylässä olevat laitteet, näyttää niiden etäisyydet. Siitä näkyy masteria pari sleeviä. Tästä voidaan katsoa reaaliaikaista skooppikuvaa. Esimerkiksi tässä näkyy bitit, mitä menee, ja täällä kohtaa näkyy noin väyläheijastumat. Tää on aika suhtkot siistin näköistä tavaraa, mitä siellä liikkuu. Tässä näkyy sitten S7-400 ohjelma, mitä reaaliaikaisesti monitoroidaan. Tässä on sitten itse logiikka, vähän isompi. 9 unitin räkki ja 416 CPU. Pari IO-pakkaa sitten. Sitten lähtee alas Profibus-väylä. Tuossa näkyy se Profibus-testeri. Se skoopin palikka. Sitten on ASI-poveri. 2 ASI-masteria Profibus-väylässä. Sitten on ASI-liityntälaitteet. Parikin paletta. Tuossa on sitten tuo painikepaneeli, mistä voidaan laittaa stopille. Ja tosta kun lähdetään käynnistelemään, niin hetken viiveen päästä rupeaa sitten valot vilkuttelemaan. Tää on sitten virheessä, se etsii noita sleevejä, mutta niin kuin nähdään, niin sillä ei ole vielä noita ASI-johdotusta tehty ollenkaan, niin se johtuu siitä. Taas tässä laitteessa niin kakkoskanava on rikki, mutta ykköskanava toimii ja toimii ihan hyvin tässä erilaisissa projekteissa ja testailuissa.